Tervehdys taas. Tällä kertaa käydään vielä vähän lisää asioita läpi Minecraftin 1.3-versiosta. Sen julkaisupäivämäärä vahvistettiin juuri äskettäin. Ensimmäinen päivä seuraavaa kuuta, 1. august, tulee Minecraftin 1.3-versio. Siinä on näitä uudistuksia, mistä olen puhunut tässä ja eilisessä videossa. Nyt sain kuitenkin yhden korjauksen just tähän enchanting tableen liittyen, nimittäin level 30 enchantin saa nyt 15 bookshelfille. Eli et tarvitse enää kahta riviä rakennettuna näin, vaan riittää yksi rivi ja sit saat sen maksimin eli 30. Ja siinä sain Golden Sword, Bane of Arthropodos. Tähän tuo tekee. Onkohan täällä mörköä jossain? Ei näy. No, ei se haittaa. Ja samalla myös 1.3-versio kirjan kraftaaminen muuttui. Siihen tarvitaan nyt paperia ja letter. Ja siitä saat kirjan. Elikkä nämä ainakin on muutoksia, mitkä vaikuttaa suoraan tähän enchantaamiseen. Nyt tarvit myös kirjan tekemiseen letteriä. Otetaan tuon musiikki pois päältä. Musiikki. No, näin. Nyt se ei ääriä. Sitten toinen asia, niin haluaisin vaan treidaamista kahtoa pikkusen vielä. Elikkä täällä saa yhdellä merkkyyn. No näillä ainakin samanlaiset. Eikö täällä joo, eri ihmiset. Mitään törmäsin aiemmin semmoiseen, että 8 kullalla sai yhdeltä, tässä saa 9 kultaa, niin saa yhden emeraldin, ja tällä saa 8 kullalla yhden emeraldin. Että ihan yhtenäisiä ei mä niin sanotusti hinnat ole tässä ilmeisesti. En tiedä mikä tässä on logiikkana, mutta no, tällä saa 8 yhden ja tällä 9. Saatte päätellä kumpi kannattaa. Sitten taas yksi asia, mikä ei edellisessä ollut mitään, Ender Chesti on tullut. Sen saa kraftattua, kun sulla on obsidiania ja Eye of Ender. Saat Ender chestejä tehtyä. Nämähän on aivan loistavia kapistuksia. Ensinnäkin niitä et voi asettaa kahta vierekkäin, vaan kumpikin on yksittäinen. Ja tämä lähinnä sen takia, että saat laittaa tänne tavaraa ja tuhuan sen, niin ne ei tipu, vaan ne jää tänne chestiin. Ja jos käyn tekemässä tämän chestin vaikka tänne toisaalle, niin siellä on vieläkin sama tavara. Tämä on aika kiva uudistus, sillä tämmönen chesti säilyttää sun tavarat käytännössä. Tämä on ihan hauska uudistus. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Sitten vielä yhtenä asiana otetaan ansat, eli trapit, mitkä tuli kanssa näissä snapshoteissa. Tässä on yksi ansa, en tiedä huomatteko, mutta jos kävellään tästä, nyt kuuluu naks, ja TNT siellä räjähti. Elikkä hiekalla tää ei juurikaan näe tää ansalankaa, mutta siinä se menee ja se yhdistyy tripwirehookiin, ja stringiä on se mitä laittaa maahan. Sitten redstonella saat vejettyä omanlaiset viritelmät, eli käytännössä voit tehdä ansan kaverille tai ihan minne vaan. Mä nyt on käyttänyt TNT:tä lähinnä sen takia, koska sen kanssa on aina hirveän hauska leikkiä. Pari asiaa tämän ansan purkamisesta. Jos koetat purkaa ansan ihan vaan lyömällä sitä näin, niin se aktivoituu. Joka taas nyt on hirveän hyvä asia, varsinkin jos se ansan tarkoitus on tuhota sinut. Mutta laitaas vähän lisää dynamiittia. Ansan saa toki purettua, eli täysin ongelmallinen se ei ole, eli sä voit purkaa sen Shardsella. Eli näin, ja ansa on purettu, se ei lauennu, voit stringin päälle ihan huolimatta hyppiä, kun ne ei ole toisensa kytkettynä. Kytketään taas näin homma pelittää.
Eli Searchella saatan ansan purehtua hyvinkin näppärästi ja näitä kannattaa siis pitää mukana, jos menet jollekin serverille ja jos sattuu olemaan näitä ansoja. No mistä en tietää, onko niitä. Mittain tällaisen saa purettua, mutta huita samalla näin, se kerkeä lauata ja silloin dynamitti räjähtäisi. Jos olisin kytkenyt tämän oikein. No ilman kos. Sitten tämä kannattaa tietty vähän sen peitellä tämä ansaa. Nyt tämä ei juurikaan huomaa, että tässä olisi minkälainen ansa, koska tämä ei suoraan käy ilmi, jos kulkusuunta on tämä. Pikkusen saattaa tarkkaavaisena huomata, että tuossa menee viiva. Mutta jos kahtelee ihan sinne tänne ja kävelee tästä, niin et sä huomaa. Ja kaikki on silloin myöhäistä, kun kuulet tuo ääni. Näin. Tämmöstä tällä kertaa. Laittakaa kommentteihin kysymyksiä, viestejä, ihan mitä tahansa. Kiitoksia ja näkemiin.